Moikka, me ollaan Daily Chic. Me ollaan Lifestyle Media verkossa. Ja tuotetaan laadukkaasti ja raikkaasti vinkkejä ja inspiraatiota tyylikkääseen arkeen. Mä kerron teille nyt vähän perusniksejä ja vinkkejä pakkaamiseen. Matkalle pakattavat vaatteet kannattaa pestä ajoissa, jotta ne varmasti ehtivät kuivaa matkaan mennessä. Ennen matkaa kannattaa aina tehdä pakkauslista. Tällä sä pystyt varmistamaan, että kaikki mitä sä haluat pakata mukaan, tulee myös mukaan. Pakkauslista kannattaa myös aloittaa tekemään ajoissa, koska hyvin todennäköisesti ensimmäisellä kerralla et muista kaikkia asioita ja jokin tärkeä asia, kuten esimerkiksi dödö, saattaa unohtua matkasta. Ota pakkauslista myös mukaan matkalle. Näin pystyt paluupäivänä varmistamaan, että kaikki tavarat, jotka olet pakannut mukaan matkalle, lähtevät myös kotimatkalle. Hygieniatuotteissa kannattaa suosia matkakokoja. Tällä tavalla et kanna turhaa tavaraa edestakaisin ja sinulla on mukana vain se määrä, mitä oikeasti tulet tarvitsemaan ja matkalaukussa ne vie huomattavasti vähemmän tilaa ja painaa vähemmän. Jos lähdette reissuun kavereiden kanssa, pohtikaa keskenänne, kuka voisi ottaa mukaan esimerkiksi kihartimen ja kuka suoristajan. Näin vältytte tuplakappaleiden pakkaamiselta ja jokaisen matkalaukku pysyy huomattavasti kevyempänä.